Gerard Institute of Consciousnessin puolesta. Tämä on hengellinen seminaari, jonka tarkoitus on luoda kokoontumistila Michael Jacksonin elämäntyön kunnioittamiselle ja myös sen luovalle uudelleen arvioimiselle. Tämä Post-MJ Institute of Consciousness on tutkimuslaitos, jonka tehtävänä on artikuloida Michael Jacksonin jälkeisen maailman hengellistä ja kehollista tilaa. Ja mä avaan seuraavaksi tätä mun näkemystä täydellisen pop-tähden anatomiasta tekemällä tämmöisen käsitteellisen ruumiinavauksen, jossa mä erittelen 6 erilaista kehoa, jotka tekee Michaelista Michaelin. Eli siellä on reincarnated body, jälleen sytynyt keho, trained body, eli koulutettu keho, angry body, eli vihainen keho, constructed body, eli tämmöinen rakennettu keho, future body, eli tulevaisuuden keho, ja sitten vielä messiah body, eli tämmöinen messiaaninen keho, messiaskeho. Michaelin angry body onnistui pakenemaan ja hämärtämään seksuaalisia, sukupuolisia ja rodullisia määritelmiä ja tarjoamaan spektaakkeliliitteen kuluttajille ihan uudenlaista energisoivaa aggressiota, jonka tämmöinen poliittinen viesti ei ollut niin rajattu, vaan jonka message on niin superuniversaali. Mun mielestä on kiinnostavaa ajatella tätä Michaelin kehon muokkausprosessia suhteessa ranskalaisen taiteilija Cofflanin vuosina 1990–1993 toteuttamaan teossarjaan Reincarnations of Saint Orlan, jonka aikana Orlanille tehtiin 9 plastiikkakirurgista leikkausta, joiden tarkoitus oli saada Cofflan näyttämään kuuluisien taideteosten naishahmoilta. Mun mielestä tämä Michaelin future body määrittyy ennen kaikkea sen symboliarvon ja sen futuristisen potentiaalin kautta, jota Michaelin projisoitiin erityisesti 80-luvun lopussa. Ranskalainen Jean Baudrillard ajatteli tai pohti tätä Michaelin androgyynistä ja jollain tavalla Frankenstein-maista vetovoimaa esseessä Transsexuality vuodelta 1989. Jos tämä Michaelin future body edustaa tällaista uutta ihmisyyttä ja on jollain tavalla tämmöinen edelläkävijän keho, niin tämä Michaelin messiah body taas keskittyy enemmänkin toisintamaan tällaista ikivanhaa myyttiä vapahtajasta, joka pelastaa ihmiskunnan. Vuonna 1995 taas Michael teki ehkä yhden kuuluisimmista Messias-representaatiostaan rekonstruoimalla taivaallisen rauhan aukiolla vuonna 1989 tapahtuneen välikohtauksen, jossa tämmöinen tuntematon nuori mielenosoittaja asettui tankkijonon eteen pysäyttääkseen ne. Ihan muutama päivä ennen kuolemaansa Michael puhui työryhmäneen tämän This Is It-konsertin eetoksesta ja sanomasta näin. We are putting love back to the word, to remind the world that love is important. We love each other. We're all one. Take care of the planet. We have 4 years to get it right, or else it is irreversible damage. We have an important message to give. Michael! Liikenneministeriöstä soitettiin. Ne haluaisi käyttää Beatlesia rattijuoppouden vastaisessa mainoskampanjassa. Mites sanot? Tuo on todella kornia. En voi tehdä sitä. Taito. Ajatellaan vaikka kollektiivista alitajuntaa tai peruskouluopetusta. Ja yhdistetään siihen sanonta, voittajat kirjoittavat historian, niin voidaan nähdä, että narratiivissa on voimaa. Ajan tässä siis takaa sitä väitettä, että merkittävä osa koko meidän käsityksestä on loppujen lopuksi vaan tarinaa ja sitä kautta suhteellista. Michael! Mulla olisi yksi juttu, joka saattaisi kiinnostaa sua. Northern Songs. Siis Northern Songs, tarkoitatko? Kyllä Michael tarkoitan The Beatlesia. The Beatlesia, Michael. Ranka, en välitä keinoista eikä rahamäärästä. Hankin minulle ne kappaleet. Mä sanoisin, että MC on loppujen lopuksi kuitenkin tällainen kulttuurinen meemi tai myytti. Fiktiivinen hahmo, jonkinnäköinen alusta tai säiliö, mihin me voidaan täyttää sen, mitä me halutaan, ja sekä voidaan käyttää sitä, mitä me halutaan. Hey, little Michael, is your daddy home? Tell me, Hey, Bruce, the boss! Michael, the tough one.
että puhut ihmisille konserttiesi aikana. Olen kuullut, että teet niin. Joo, mä kerron tarinoita. Mä oon huomannut, että jengi dikkaa siitä. Ne haluu kuulla itse asiassa mun äänen tekevän jotain muutakin kuin vaan laulavan. Oikeastaan jengi menee siis ihan pähkineeksi, kun niillä vaan puhuu. Ne sanoo Brusea pomoksi, mutta hän on todella yliarvostettu. Hän ei osaa laulaa, eikä hän osaa tanssia. Ja jos mukaan Elvis on kuningas, niin mikä minä sitten olen? Vaativa, vahvatahtoinen taiteilija ollut siis. Ja tämän rinnalla mä oon tässä meidän MJ-aikakauden jälkeisessä tutkimuskontekstissa halunnut kysyä, että mitä muuta siellä Michael Jacksonin koneistossa on tapahtunut. Mitkä muut asiat on myös ollut oleellisia Michaelin lopullisen supertähteyden synnylle ja sen kannattelulle. Kysynkin siis, miten Michaelin omat nämä lukuisat maailmanparannusyritykset näkyy konkreettisesti siinä hänen omassa lähipiirissään. Millaisia asioita Michael nosti esille, ehkä vähän huomaamattomastikin, mutta kuitenkin siinä live-esitysympäristössä, joka kuitenkin kiersi useita kertoja maailman ympäri ja esiintyi aina miljoonille ja miljoonille ihmisille. Mennään luonnon keskeishahmoon, eli Jennifer Batteniin. Jennifer tuli tunnetuksi Michael Jacksonin 3 jättimaailmankierton, eli Bad, Blondin, Dangerousin ja Historyn kitaristina ja omalla tavallaan hyvin valovoimaisena lavapersonana isoinen valkoisine hiuksineen ja millintarkasti Michaelin kappaleissa fiitanneiden kasari-rock-tähtien soolojen toisintajana. Aika täysin tuntemattomana sen aikaiselle musiikkimaailmalle Jennifer toisinti muun muassa Eddie Van Halenin ikonisia sooloja, mitä oli Michaelin biiseissä, samaten Slash. Olennaista ehkä tässä yhteydessä onkin, että Jennifer Battenissa ja erityisesti tässä kyseisessä Beat It-soolon tulkinnassa piilee 80-lukulaisen popkulttuurikuvaston jonkinlainen tehokas vasta-argumentti. Mitä? Astu vaan happikaappiin, Mato. Ai näin. Tää on Michael.
Ei ikinä anna olla minun isompi kuin Elvis. Keistä sä puhut? Valkoisista ihmisistä, koska minä olen musta ihoinen. Sä oot myynyt jo paljon enemmän levyä kuin Elvis. Smoothfinilla musiikkivideon tai lyhyt elokuva, niin kuin Michael Ripes sanoi, niin loppupuolella on sellainen kohtaus, missä Michael Jackson kiljuen ampuu sarja tulta semmoisella parvella olevia pahiksia kohti. Ja koska Jehovan-todistajuus liikkeenä on tiukan pasifistinen, poliittisesti sitoutumaton, niin tämä aseserkkaus tai asekohtaus oli sitten Jehovan-todistajille liikaa. Miten siitä jatkuu eteenpäin musiikkia kohti Michaelin hengellinen elämä? Joo, mä luulen sieltä silloin seurasi sellainen ikään kuin ehkä vapaamuttaja-arvatseisemmin elämänkatsomuksien ja jutsomuksien ja hengellisyyden tutkailu. Michael tosiaan oli naimisissa Lisa-Marie Pressin kanssa, joka oli skientologi, 94 meni naimisiin, ja hänen lähipiiriin kuului sitten myöskin pastor Jim Gatlin, rabbi Shmuley Boteach ja self-help-guru Ivak Chopra. Mä tuun keskittymään ikuisen paluun käsitteeseen tässä hoidossa. Teistä moni nyt tämän seminaarin myötä ainakin tietää, että Michael poistui 25. kesäkuuta 2009, mutta kaikki ei tiedä varmasti sitä, että Michael Jackson edustaa mulle itselle eräänlaista avainta ikuisen paluun käsitteeseen. Oli semmoinen ilta, jolloin meillä oli koulun disko, se oli eka missä mä olin, ja sitten mä yhtäkkiä aloin, ja musta purkaantui se Michael gestiikka, mitä mä olin jotenkin sisäistänyt itteen, niin mä aloin vaan tanssimaan sillä tavalla tanssikilpailussa, ja mä voitin sen kilpailun, ja se oli hieno momentti, mä sain sitten tekokukkia meidän äidille. Mulla oli edelleen todisteita siitä ajasta. Aika superferro tää Superstars oli bändin nimi, vaikka siinä oli vaan minä. Mutta ikään kuin tein taustabändin itse beatboxaamalla vaikuttuneena bändin rytmiikasta. Mä menen ikuisen paluuseen nyt syvemmin. Koitan löytää niin lapsuusajan ja lukioajan ja tämän hetken seminaarin välillä. Tulkitsemalla teille tämän Niitsivun kappaleen. Niitsivu. Suomi ei ole valmis yhä semmoinen.
voi tavata Jorgita silloin kun silloin kun me niin sanotaan, ei silloin kun se sanoo. Ja me ei sanota nyt niin, joten se loppuu tähän. Tajuatteko? Miksi se kohtelee minua niin kuin idioottia? Minä en ole idiootti, minä olen Michael Jackson. Tämä on yllättävä ja loukkaavaa, saatana! Tänään ei tule juhlia, unohtakaa juhlat! Heittäkää minut helvettiin! Heittäkää ne ruokat oikeasti helvettiin! Ja ne pitää samalla juhlakaresteet taas!
Aamien Heikkaranta, niin kuin tuossa alussa jo todettiin. Olen tässä instituutissa harjoittanut Michael Jacksonin olemista tällaisessa näyttämöllisen toiminnan kehyksessä. Tässä ihan viimeisessä osassa mä käyn läpi muutamia esimerkkejä siitä, mitä Michael Jackson ei tee. Ja toivoisin, että me voitaisiin nyt pitää hiljainen hetki Michaelin muistolle ja antaa tilaa niille ajatuksille ja muistoille, joissa Michael on tavalla tai toisella koskettanut meidän elämäämme. free.